Niin, ennen tänne pajalle tuloa minä valmistuin 2005 ylioppilaaksi. Ja sitten mulla oli pari vuotta siinä, mä en päässyt mihinkään kouluun silloin. 2006 pääsin sitten tänne pajalle ensimmäistä kertaa. Sen pajajakson jälkeen mä hain sitten Xaon kulttuuripuolelle Huonekaluartesaania opiskelemaan. Mulla jäi koulu kesken sit siellä, että kun masennuin niin pahasti, että ei sitten tullut oikein mistään mitään. Viime syksyn pääsin sitten tänne pajalle uudestaan töihin ja sitten kesäkuussa alkoi sitten oppisopimuksen täällä. Että 2 vuotta kestää sitten, opiskelen nyt puutuotteiden pintakäsittelijäksi. Korjaun työpajalla tehdään keramiikkaa juttuja ja sitten Kouvolassa on ompelutöitä. Ja sitten tässä Spiraalissa pojat tekee muuttoja ja pihatöitä ja sitten mä tytöt siivoamassa. Ja sitten on huonekalujen entisöintiä ja osa tekee kutoo mattoja ja maalailee tauluja. Normaali siivous. No viedään mato pihalle ja imuroidaan, pestään lattiat, pyyhitään pölyt ja sitten on ikkunoiden pesuja. Työpajoissa on parasta se, että tutustuu uusiin ihmisiin. Sellainen tietynlainen vapaus, että saa tehdä sitä, mikä itseään miellyttää. Työn tekeminen. Työajat. Työskentely nuorten kanssa ehdottomasti. Minä suosittelen just sellaisille nuorille, kenellä ei ole mitään töitä tai mitään tekemistä, että ei ole päässyt kouluun tai mihinkään, niin suosittelen näille pajoille tulemista. Täällä on mukavaa, saa uusia kokemuksia ja on mukavia ihmisiä ympärillä. Toi on vissiin valmis. Joo, on se.